nyt. Joo. Siinä on nyt se Nautiluksen semmoinen hauliskone, että se nyt sattuu olemaan tänään. Mulla on omassa ohjelmassa niin, että mä teen sitä hauliskääntöä semmoisena harjoituksena, että se auttaa kädenvääntöä. Mutta joka tapauksessa tämä penkki pitää olla näin alhaalla tässä koneessa. Et mä näytän tän tässä. Eli tässä pitää olla sama, niin kun te jännittää sitä vaan kättä. Maksimi jännitys. Ja aloitetaan, ettei mene ihan selittelyksi. Ja siellä on kumipantu tuonne alas vielä, kun pakka ei muuten riitä. Tässä on myös silleen, että käytetään kyllä melko isoa painoa, mutta se on silti semmoinen, että siinä voisi tehdä vielä pari enemmänkin, että tässä tehdään 2x8. Jännitys. Mä en laske kättä ihan suoraksi. Mulla on tärkeämpi nyt tässä, että tehdään mieluummin isommalla painolla. Toista kättä me ei ruveta edes filmata.